olikin porukkaa. No niin, kato muutakin taas. Eikö nyt kuule Jaimo Koksila keulimaan? Venu! Mä vähän keulimaan. Vitu Venu! Venu, kato Katari hajosi. Jollain lähti kaasumaan, tai koko tappiko se veti silleen niinku yhdellä käteellä. Sä et saa ainakaan millään muulla kuin ykkösellä, sitä ehkä vähän keulee. Hei saatana! Ui. Nyt kun mä haluan tukea, täällä on helppo keulia. Täällä on helppo keulia, mä luulen, että täällä on vitun vaikea. Mitä vittua nää autot? Oliko helppo? Ihan helposti saa kakkosella ylös. Ekaa kertaa keulaa ylhäällä tällä pyörällä. Kakkosella ihan helposti saa ylös. Ehkä nää rukeet ei ookaan niin pahoja.
Kyllähän tää keuli. 60 vauhasta nousee ihan easy. Siinä yhdessä vaiheessa saatais olla vittu. Se oliko siellä? Oikeesti Leipoiko tää? No koitaa! Sinne hävis poliisi. Ei saa. Vittu mä vaan ajan näin, mä vaan... Joo. Ei helvetti. Mä lähen koittaa... Venu, mä valin sille, mä lähen koittaa huippuja. Ai kasvaa! Oh hiljaa. Oi vittu. Lautana pelottaa! Mitä siellä kävi? Korttia, se yhtäänkin sen... Eiks sulla korttia? Ei! Ei tälle korttia. Turpa! Eikö se Toni jäi kiinni? Onneksi mun ei pysty mennä testaa se leipo. Auta mä lähen karkuun. Äkkiä kotiin. Oliko joku heittää mut kämpille? Karkuunko joku? Tappee Tono keuli tässä. Kai nyt on niinku munkin leipo. Häpeekö kyllä mun roksileipo? Se oli hyvä, mä lähdin testaa suoria. Koita. Sitten mä vaan... Pitää kaasojana ottaa. Siis mä vaan lähdin testaa suo, että paljon tää kulkee. Menee vaan silleen niin. Sitten kaasujen otan. Mä vaan mitä vittua. Oliko sulla öljyä? Oliko sulla öljyä? Kaikki menee katsomaan. Mä tuun mun himopuolelle. Rossin nukkellinen omistaja! Jaksaa, jaksaa! Hei helvetti, täällä on meininkiä! Hyvä! 4-5 poliisi ohi! Ai! Minä tiedän. Asuu mulla leipo! Eikä leipoa. Voi. Luottoroksikkileipo. Missä tässä on jalanpitikkeet? Oh. Mennään tonne noin katsomaan. Oh. Ei vittu, tää on tää jätkä. Kuka jätkää? Tää Valtteri. Ajoiko se ylinopeuta? Irpasi tuohon. Mulla leipo! No joo, mä kuulin. Tuolla nätisti lähti kortti siellä. Ka niinku keuli näin. Näkyykö tuolta tulee Maija? Sitten tuli takaakin Maija. Miten vittu ne tuli näin nopeasti? Kyllä se on ihan luottoroksikummi. 12 mitinen laula. Kansalaiset ilmoittaa, että täällä korjastellaan ja sitten poliisi tulee ja... Joo. Aina, että vahinkoja voi sattua. Kyllä mulle ihan kun mä oon poliisien kanssa jutellut, että missä olisi niinku hyvä suora, niin täällä on niinku sanottu, että jos katsoo ettei autolle, että riittää olisi silleen hyvä paikka. Mitä oli myöskään semmoista? Joo. Mitä tapahtuu? Ei mitään. Kyllä. Hyvää illan jatkoa lainvalvojat. Mitä he sanoivat? Sanoo vaan, että... Ainakin saa jäädä tänne. Saanko? Joo. Sano. Joo. Mitä vittu? Tää mulle on aikaisemminkin sanottu, että täällä niinku... Mä oon puhunut noitten kanssa, että täällä on niinku silleen kuulemma hyvä olla. Niin. Joku ottaa kyytiin! Puusto nakkaa mut takaa! Meillä nakkaa mut tonne! Mennään tohon vähän Ei, jäi mun kyys.
Mikä? Ton Roksi! Mitä? Roksi leipä. Eikö sä sanonut just, että Roksi on luottopeli? Ai niinhän se oli! Miksi täällä on 4 partia? En tiedä. Nyt mennään kaupunkiin Wildoutia. Täällä on 5 partia. Onko siellä 5? Eikö ne tuli vielä 1? Ei saatana, vittu. 5 partia. 5. En mä tiedä. Neilo, kaupunkiin Wildoutia. Kaikki partiot täällä. Se sanoo siinä, että vittu ei 4 poliisia. Hyvin menee. Onko mukaan? Onneksi Ei, Masu fani. nyt katsotaan mitä ne vittu paskat tuolla parilla. Very nice. Kaikki menee Suba Mursu Films, kohta matskuu sinne.